Mari Heinonen, Kaja Kipinä, rata 4, Helmi Peipinen, Oulun perintö, rata 5, Marianna Liukkonen, Oulun perintö, ja radalla 6, Vilma Jaatinen, Karajoen Jukka. Ja näin 400 metrin juokset liikkeellä. Sen ulomaisesta radalta Kajani Kipinen, tai ulomaisella radalla Junkkareiden Vilma Jaatinen aloittaa tällä reippaasti samoin radan 3, Mari Heinonen, Kajani Kipinen juoksija. Ja tässä vaiheessa vaikuttaa se siltä, että Mari Heinonen on hiivoissa johdossa. Hänellä on tässä kunnolla kannustusta, kun 200 metriä matkaa jäljellä ensimmäisen erän juoksijoille. Näin juoksijat kaatuvat etusuoralle. Ulomaisen rajan Vilma Jaatinen ja Laajon Junkkarit on selkeässä johdossa. Ja näin hän askeltaa kohti maalilinjaa. Tänä vuonna 1.01.86 kielottanut. Ja vaikuttaa siihen, että todella kova vastuksen tarjolla Oulun pyrinä Helmi Peipinen. Ja näin siinä käyttää loppumetrellä radalta 4 Helmi Peipinen Oulun pyrintä. Kuittaa nimensä tämän ensimmäisen kerran.